Vierelevä tähti osti spämin ja juosta nyt tässä vierelevä tähti kautta ystäväni. Kuulostaa tyhmältä sanalta ystävä. No ei siitä sen enempää, mutta hyi hitto. Tätä litkua mä tässä juon, mutta en mä sitä jaksa enää juoda. Näin, niin se tölkkii ihan turhaa vittu. Ai niin. Helvetin hyvää. On. On 5/5. On 5/5. Paljon muuten maksoi. Nyt ehkä me sanottiin se hinta jo silloin joskus aikoja sitten, mutta paljon se maksoi? Tää maksoi €25. Ja pantti on selvästi 15 senttiä. Vittu. No, ei muuta kuin että näin siis tälläkin.